Oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat. Tästä lähtee sitten lisää Dwarf Fortressia. Osa onkin sitten jo 22, eli eteenpäin mennään ja ihan kivaa vauhtia. Parissa viime jaksossa olikin melkoisesti häslinkiä, kun goblinit vähän väijytti sitten meidän kääpiöitämme ja meidän kalastajakääpiömme kuoli sitten niitten nuoliin. Ei me oltu ihan kunnolla valmistauduttu vielä niitä tuloon. Meillä on täällä muurit vähän vielä kesken ja trappejäkin puuttuu tosta jonkun verran. Ja sitten noilla meidän armeijakääpiöillä ei oikein ollut vielä noita kunnollisia varusteita. Ja siitä johtuen sitten meillä on täällä sairaalassa 5 kääpiöä näyttää nyt tossa nukkuvan. Ketkäs kaikki siinä on? Siinä on Obok, Lore, Rovod, Avuts ja Kol. Militia Captain. Eiks tän pitänyt olla meidän kitara? Onkohan se menettänyt jostain syystä nimensä? Koska muistan, kun mä kattelin jotain Let's Playtä, niin siinä kävi sillä aina, että kun ne sotakääpiöt tappeli, niin jostain syystä ne aina nollas ne noitten nimet. Joo, niinpä näyttää käyneen meillekin tässä. No, mun pitää sitten noin uudestaan nimetä ja katsoa vähän netistä, että olisiko tohon mitään niinku ratkaisua, ettei ne menettäisi niitä nimiänsä sitten aina. Niin, ja sitten täällä oli tää kaivoprojekti, niin sillä sen kanssa kävi vähän huonosti tää koko meidän kaivohuone. Täältä on nyt täysin veden vallassa. Ja sitä varten mä sitten tein tänne tämmönen huoneen sitten, että sais ton veden tonne niinku levitettyä. Ja sitten kun halutaan tonne kaivoon vettä, niin päästetään tuolta vaan sen verran, että se täyttää ton käytävän tosta, mutta ei nousisi sitten tonne sairaalan puolelle tai sen kerrokselle. Joo, mitäs sitten oli vielä? Soapmakers Workshopin tein tohon ja sitä varten tarvii jotain kaikkea, mitkä mä jo oon autuasti unohtanut, kun on parin päivän tauko tässä ollut. Ja täällä on sitten nämä meidän goblinit, joita me saatiin noihin häkkeihin kiinni. Niitä näyttää 5 siinä olevan. 5 sitten goblinia, joilla me voidaan sitten keksiä kaikkea ilkeyksiä tossa kohta pikaa. Stokit näyttää olevan ihan hyvissä malleissa. Puutakin on ja sitten nyt niitä Iron Armoreita on vähän pakko lähteä tekemään. Tehdään tosta nyt noita breastplateja ainakin. Täällä on kovasti nyt verta ja näitä kaikkia kamppeita, mitä tosta on ilmeisesti goblineiltakin pudonnut. Ja tää on vissiin koira tässä, mikä on kuollut. Rovod Kogan Cut Hills Mutilated Corpse. Sitten tossa on sen oikea takakäpälä. Elikkä se on kokonaan irronnut sitten, kun ne goblinit vähän
sivalteli sitä ilmeisesti miekoillansa. Onkohan tää koira tässä ihan kunnossa? Eipä oo, sillä on vähän ottanut damagea tämäkin koira. Ja sitten meidän sheareri tässä, niin se on lower body ottanut kans vähän damagea, se ei vissiin pääse liikkumaan tosta yhtään mihinkään. Mä en oikein tiedä, se mun civilian alertti niin ei tainnut oikein toimia, kun nää kääpiöt tuli tänne maanpinnalle kumminkin seikkailemaan kesken sitä tappelua, vaikka niiden piti pysyä siellä turvapaikassansa. Sitten mä en yhtään muista, että kerkisiks mä treidaan näitten kanssa. Kai nää on niitä samoja elfejä vielä, niin kyllähän mä sitten niitten kanssa taisin jo treidata. Nyt meidän pitäisi sitten kyllä saada se meidän sairaala täältä kuntoon aika nopeasti, että saataisiin nää kääpiöt täältä kuntoon. Opokista mä en oo kyllä ihan varma, että tää saadaanko sitä ikinä tosta enää tappelukuntoon ainakaan. Toi varmaan saattaa selvitä ja toikin. Ja toi selviää varmasti, joo. Ja sitten tää kitara, missä se... Niin, no, tässähän se kitara on justi, eli tää kolikus siltä. Nyt se nimi oli kadonnut tosiaan. Tällä on sitä ylävartalo vähän ottanut damagea. Toivottavasti ei menetä kitaraa. Se olisi kova isku meidän linnakkeelle. Mut joo, tosiaan niin tää piti linkata siihen floodgateen täällä alhaalla, mutta siihen ei ollut mekanismeja. Tossa pitäisi olla kyllä mekanismeja sen verran tulossa, että saatais sitten linkattua joskus. Mä ne mechanics skillit mun mielestä täältä viimeksi pistin aktiiviseksi ja pitäisi olla 2 mekaanikkoa. Toi on vissiin, olisiko toi yksi niistä loukkaantuneista toi toinen mekaanikko. Elikkä tän yhden pitäisi ainakin sitten mennä tekemään, mutta se on kyllä samalla toi meidän lääkärikääpiömmekin, että pitää ilmeisesti laittaa jollekin täältä mekaanikkoskilliä sitten vielä lisää. Mitäs mä nyt ei tarvittaisi. Pistetään nyt vaikka tälle tosta sitten mechanics skilliä kanssa. Sitten mun piti tehdä sinne sairaalaa varten täältä vähän näitä splinttejä ja crutcheja. Pitääpäs purkaa vissiin tosta nää butcher shopit, niin saadaan toi tuplamuuri tohon tosiaan tehtyä sitten. Ja mä tästä ajattelin tehdä sillä, että pistää sitten tommoitteet jokut portaat tonne tuplamuurille, että ne pääsee niinku käveleen sitten siinä. Tuohon ulkoreunalle mä pistän noita
fortificationsia, että noin Marksdwarfit pääsee sitä ammuskeleen tosta muuria ylittä kaikkia tunkeutujia. Joo, tehkääs nyt noin muurit sitten. Ja tosiaan noin haavoittuneet kääpiöt tarvii vähän sitä kaivoa pakostikin, että sitten joku kääpiö saa niinku haettua vettä niille sieltä ja annettua. Koska haavoittuneet kääpiöt ei alkoholia oikein voi juoda, kun ne ilmeisesti kuivuu siitä sitten. Mä pistän ton nyt tohon water sourceiksi väliaikaisesti siksi aikaa, että saadaan se kaivo tehtyä. Se olisi nyt ensisijainen juttu. Siltä meidän tohtorilta voitaisiin ottaa se mekaniksi pois, niin se ainoa homma on toinen, että kääpiöiden hoitaminen. Niitä mekanikseja saisi nyt vähän tulla siellä. Yksi näköjään valmiina. Tarvitaan nyt vielä toinen sitten. Toinen mekaniksi, että saadaan se linkattua se floodgate. Ja hassi sieltä saapui sitten. Kesä taas sitten nauhoituspaussille siksi aikaa, että se seivaa. Ja sitten on se saanut seivattu. Ja tuolla on tuo yksi office valmiina. Meillä alkaa sen verran jo ole pitkällä ilmeisesti tää linnake, että me voitaisiin täältä sitten manageri meillä määrätä. Elikkä organizer skill, ja mä vissiin katsoin kyllä jo jonkun täältä valmiiksi, että kellä sitä oli. Mutta elikkä vissiin tästä Tun Logemumanista sitten on vähän pakko tehdä, koska en mä tästä kitarasta halua sitten tehdä kumminkaan. Mä tosiaan tän videon jälkeen nyt sitten nimenoin tosta uudestaan. Elikkä Tunista. Ja se vaatii sitten taas sen Officen, joten annetaan se sillä. Noin. Silloin siellä työhuone sitten. Ja täältä puuttuu aika monelta vielä nää makuhuoneekin näköjään sitten. Onkohan mulla edes riittävästi niitä tehtynä, taitaa olla. Joo, eli nyt on kaikilla taas huoneekin sitten. Sitten näitä konteinereita näköjään puuttuu näistä muutamista huoneista. Ja siihen loppuu sitten Dolomitesta tehdyt ainakin. Olisiko nyt mekanismeja riittävästi jo? Ei pakko. Se yksi edelleen. Mutta joo, elikkäs tähän sitten taas osan vaihto.